Suomalaiset nimet. Testaa itsesi. Onko tämä tytön vai pojan nimi? Ota paperi ja kynä. Videossa on 20 nimeä. Kuuntele nimet. Kirjoita tyttöjen ja poikien nimet erikseen. Videon lopussa on vastaukset. Onnea! Miro. Miro. Mirva. Mirva. Raili. Raili. Raino. Raino. Tatu. Tatu. Severi. Severi. Taru. Taru. Saini. Saini. Joona. Joona. Jonna. Jonna. Sirkku. Sirkku. Soini. Soini. Veikka. Veikka. Vappu. Vappu. Usko. Usko. Teija. Teija. Pirja. Pirja. Heini. Heini. Aimo. Aimo. Aune. Aune. Nyt katsotaan, mikä on tytön ja mikä on pojan nimi. Miro. Mirva. Raili. Raino. Tatu. Saini. Severi. Taru. Joona. Soini. Jonna. Sirkku. Teija. Usko. Vappu. Veikka. Pirja. Heini. Aune. Aimo.